Kalmalahti viikko Saipalle käyntiin voitokkaasti KK:ta vastaan. Minkälaiset ajatukset ottelusta näin tuoreeltaan? No oli aika vauhikas kiekkopeli kyllä. KK taitaa olla liigan kuumin joukkue tällä hetkellä. Tiedettiin, että tulee kovaa siihen alkuun ja pitää olla heti alusta asti valmiina. Ja oli varmaan ihan viihdyttävä peli katsojakin mielestä. Niin tosiaan KK kuntopuntarin kärjessä niin tätä iltaa. Siellä on toki jonkin verran ollut myöskin loukkaantumisia nyt viime aikoina, mutta KK tuli ottelun avauserään aika hyvin ja se oli ajoittaa jopa niskan päällä. Minkälaisia asioita kävitte avauserän jälkeen pukukopissa läpi, koska sen jälkeen näytti vähän, että Saipa lähti ihan toisenlaiseen nousuun? No joo, ei siinä mitään ihmeempiä käyty. Sori, nyt katkesi ajatus tuolla Merosen Karitulta ostolla. ei siinä mitään ihmeellisyyksiä käyty siinä ekalla erää taulun läpi. Sovittiin vaan, että jatketaan hommia tekemistä ja jatketaan hommia tekemistä ja kyllä se sieltä kääntyy vielä. Tuli kuitenkin hyvin kasattu takaisin, mutta jos mietitään tietysti ilta, sulle varmasti siinä mielessä erityinen, että kauden ensimmäinen maali ja 44 ottelun mittainen maaliton putki katki. Aika tunteikas tuuletus siihen, mitä mielessä kävi siinä hetkellä. No joo, tosiaan pitkä putki maaleittaa kauden ensimmäinen ja hyvää saumaa tuli ja tuossa on innokas Saipa-fani Rehusen Toni lupailu pelillisen mokkapaloja ekasta maalista, nyt pääsee niitäkin syömään sitten. Tonille terveiset, laitan kahvit joku päivä tulille ja ei muuta kuin mokkapaloja syömään. Se on hyvä, tällaisia vetoja kannattaa tehdä, mutta jos mietitään, itsellä aika paljon laukauksia, on ollut selkeästi sitä halua ja on ollut lähelläkin muutaman kerran ylärimoa ja kaikenlaisia, niin näetkö, että kuinka paljon tämä avaa eteenpäin, nyt se osui kohdilleen? No, on pyrkinyt olemaan ottamatta stressiä siitä, ettei ole itse sanonut maalihanoja auki, että joukko on jo kuitenkin pärjännyt hyvin, niin mikä siinä, mutta totta kai se mieltä lämmittää, että sai maalin ja toivottavasti pystyy auttamaan maalilla joukkoetta jatkossakin. Tietysti maalien taustalla on myöskin paljon muita asioita, olet yksi eniten kentällä perottelu olevista pelaajista, paljon vastuuta, niin minkälaisen roolin olet tuossa Saipan nykyisessä joukkueessa omalta osalta ottanut? No ehkä vähän semmoinen, että pyrin ainakin olemaan semmoinen pelaaja, että voi heittää kentälle missä tilanteessa tahansa ja haluankin olla varsinkin otteluiden loppuhetkillä, että oltiin johossa tai häviöllä, niin haluan kyllä mennä sinne kentälle ja ottaa vastuuta, että siinä mielessä ihan hyvissä asemissa niin kuin omasta mielestäni on roolin saanutkin tähän. Sitten vielä viimeisenä kysymyksenä. Tällä viikolla Saipa tiedotti, että itselläkin tuttu joukkuekaveri Mika Kuronen palaa takaisin Lappeenrantaan. Minkälaisen fiiliksen joukkoja on hänet ottanut vastaan? No hyvillä mieliä, että Kurdihan on hyvä jätkä. Viimeksi osoitti, kun oli täällä, että on todella työtelijäs ja antaa kaikkensa joukkueelle, niin on mielestäni todella hyvä lisä tähän poppooseen.